Fishnet-katiskan pakkauksesta löytyy pohjalevy, kansilevy, kuusi kappaletta pystytukia, ympärysverkko, pohjausaita ja sidelankaa. Tarvitset myös leikkurit ja pihdit. Punaiset merkit näyttävät tukitankojen kiinnityspaikat. Ja ympärysverkon kulkureitti näkyy myös. Aseta ympärysverkko siten, että ensimmäinen verkon pää on noin 5 senttiä nielun tukitangon takapuolella, eli katiskan sisäosassa. Ja kiinnitä se 2-3 kohdasta langanpätkällä tukitankoon. Samoin kiinnitys lankapätkillä tai kokonaisella punoksella koko matkalta kanteen ja yläverkkoon. Kiinnityksen voi myös hoitaa pienillä lankapätkillä kiinnittämällä ne oheisella tavalla. Jatka verkon yläreunan kiinnitystä joko punomalla koko matkalta tai pienillä langanpätkillä. Kiinnitys myöskin pohjalevyyn samalla tavalla. Kun ympärysverkko on kiinnitetty koko matkaltaan, tarkasta, että verkon päät ovat samalla tasalla katiskan sisällä. Jos toinen verkon reuna on pidemmällä kuin toinen, leikkaa ylimenevä osa pois. Jos päät jäävät paljon eri tasalle, se aiheuttaa kalojen karkaamisen katiskasta. Kiinnitä ohjausaita keskelle katiskan suuaukkoa. Älä työnnä sitä liian syvälle siten, että ohjausaidan verkko on nielun sisällä. Ohjausaidan tukilanka on asetettu jo tehtaan toimesta oikealle kohdalleen ja kiinnitä se katiskan kanteen ja pohjaan. Purista tukitangon silmukat kiinni. Ja näin katiska on valmis. Fishnet-katiskoja on valmistettu saman formaatin mukaan jo yli 40 vuotta ja arviolta yli 4 miljoonaa kappaletta. Ja raportoituja norppatapahtumia on koko ajalta Fishnet-katiskoilla tasan 0 kappaletta. Fishnet-katiskat ovat vain 6 senttiä leveällä ja vahvoilla terästankotuilla varustettuja
katiskoita, joihin norppa ei pääse, mutta Saimaan alueen kalastajille suosittelemme varmuuden maksimoinniksi sidoslankapätkästä tehtyä nielunsulkijan asennusta.